se hinaa sitä venettä. Missä se auto on? Eteenpäin, eteenpäin, ylös. Tuossa on noin suoraan meidän enää edes. Miten se voi ampua sinne? Sillä on kyydissä siinä veneessä joku. Miten se on mahdollista? Se tappoi mut, SSG ampui sinne. Mä törmäsin siihen, mitä kävi? Me kaikki kuoltiin ja se on elossa. Mitä tästä